Olkoon Isämme Jumala, läsnä ja kaukana taikoon ääni kaunistai. Kiitetty, ylistetty, Herran neuvo ain, jos on meille tehty apu armias näin. Ylistäkää häntä, totta hän tuo uutta tuomioon. Eikä ottavian unhoon. Sydämestä muistamahdan aina Herran hymystä. Kiittää kuin parhain taidan, häntä armonsa edestä. Kuin sangen suuri on. Autta minua muistaa aina. Isänen kiitos olkoon nyt niin iäisesti aikoin. Mutta koska hän näki kansan, astui hän ylös vuorelle, ja kun hän oli istunut, tulivat hänen tykönsä hänen opetuslapsensa. Niin hän avasi suunsa, opetti heitä ja sanoi, autuaat ovat hengellisesti vaivaiset, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaat ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaat ovat hyviä, sillä he saavat maan periä. Autuaat ovat, jotka isoavat ja janovat vanhurskautta, sillä he ravitaan. Autuaat ovat laupiaat, sillä he saavat laupiuden. Autuaat ovat puhtaat sydämestä, sillä he saavat nähdä Jumalan. Autuaat ovat rauhan tekijät, sillä ne pitää Jumalan pojiksi kutsuttamaan. Autuaat ovat, jotka vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivaan valtakunta. Autuaat olette te, koska he pilkkaavat ja vainoavat teitä ja puhuvat kaikkinaista pahuutta teitä vastaan valhetellen minun nimeni tähden. Iloitkaat ja riemuitkaat, sillä teidän palkkanne on suuri taivaissa. Sillä näin he vainosivat profeetaita, jotka teidän edellänne olivat. Te olette maan suola. Jos siis suola tulee mauttomaksi, millä sitten suolataan? Ei se enää kelpaa mihinkään, mutta heitetään pois ja ihmisistä tallataan. Te olette maailman valtio. Ei sitä kaupunkia taiteta peittää, joka vuorella on. Eikä kynttilätä sytytetä ja panna vakan alle, mutta kynttilän jalkaan valaisemaan kaikkia, jotka huoneessa ovat. Näin valistakoon teidän valkeutenne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät työnne ja kunnioittaisivat teidän isänne, joka on